Terve! Mä oon Koikkelan Kiiki ja mä kerron teille nyt tarinan Tontut touhukas ja näppärä ja haukotushetki. Korvatunturilla on monenlaisia tonttuja, joista jokainen saa käyttää toimissaan omia vahvuuksiaan. Tonttu touhukas on hyvä hiippailemaan ja parkouraamaan, joten hän on oiva tarkkailijatonttu. Hänen tehtävänään on tarkkailla koteja, kouluja ja työpaikkoja ja seurata, muistavatko ihmiset olla ystävällisiä, avuliaita ja kilttejä. Tonttu näppärä on näppärä tietokoneiden ja tekniikan kanssa. Niinpä hän pitää huolen, että Korvatunturin tärkeät ohjelmistot ja arkistot, kuten lasten toivelistat ja osoitetiedot ja lahjapajan tuotetiedot, ovat ajan tasalla ja toimivat moitteetta. Tonttu touhukas on varsinainen energiapakkaus, joka harvoin osaa olla paikallaan, tontun toimessaan tai vapaa-ajallaan. Tonttu näppärä puolestaan viihtyy aina tekniikan parissa. Maanantaina tonttu touhukas viettää päivän hiippaillen, parkouraillen, tarkkaillen ja raportoiden, ollen jatkuvasti liikkeellä. Palattuaan Korvatunturille illaksi hän jatkaa touhuiluaan käyden ylimääräisellä hiihtolenkillä ja jumpaten ennen nukkumaan menoa. Huomenna taidan käydä myös laskemassa mäkeä, tonttu touhukas miettii ennen nukahtamistaan. Tonttu näppärä puolestaan hoitaa päivän ohjelmistoja ja arkistoja tietokoneella. Illalla hän istuutuu onnellisena pelikoneen ääreen ja alkaa pelata lahjajahtia. Sängyssä ennen nukahtamistaan hän vielä scrollailee läpi tonttutelejä ja tonttukirjan päivityksiä. Huomaamatta kello tulee jo 1 yöllä ja näppärä yhä vielä scrollailee puhelintaan. Enpä huomannutkaan, että kello on jo noin paljon, tonttu näppärä havahtuu. Nyt äkkiä uinumaan ennen kuin aamuherätys tulee. Tiistai menee samaa rataa, paitsi että tonttu touhukas käy parkourailujen sekä iltahiihdon ja jumpan lisäksi vielä laskemassa mäkeä. Näppärä puolestaan on päivän työn touhussa tietokoneella, pelaa illalla ja nukkumaan mennessä jatkaa puhelimellaan, havahtuen kello 2 aamuyöllä siihen, että pitäisi varmaan jo alkaa nukkua. Keskiviikkona tonttu touhukas hiippailtuaan ja parkourailtuaan taas koko päivän viettää vapaa-iltansa Pulkkamäessä, juosten rinnettä ylös ja laskien nahkiolla alas. Ja rojahtaa väsyneenä illalla nukkumaan. Näppärä puolestaan touhuttuaan päivän tietokoneella pelaa illan ja scrollailee puhelimellaan kello 3 asti aamuyöllä. Torstaina, arvannet varmaan. Tonttu touhukas on jälleen touhussa paitsi päivän myös illan. Tällä kertaa hän huuhkii kuntopyörällä ja soutulaitteella ennen rojahtamistaan väsyneenä nukkumaan. Tonttu näppärä taas näpyttelee päivän tietokoneella ja pelaa illan, tällä kertaa tonttumineen. Jos ihan vähän vielä kurkkaan tonttuteleä ja tonttukirjaa, näppärä tuumii sänkyyn mennessään. Niinpä hän havahtuu kello 3:30 siihen, että hän tuijottaa yhä silmät sikkuralla puhelintaan. Arvaat varmaan jo, että perjantaina jatkuu sama touhu. Eli tonttu touhukas on touhukkaana aamusta iltaan ja rojahtaa väsyneenä illalla nukkumaan. Tonttu näppärä puolestaan näpyttelee tietokonetta päivän ja pelikonetta ja puhelinta illan, päästen tällä kertaa nukkumaan kello 4 aamuyöllä. Lauantai-aamuna tonttu touhukas ja tonttu näppärä rahautuvat aamupuurolle haukotellen silmät puoliummessa. Mikäs teitä vaivaa, joulumuori ihmettelee huolissaan. Pitäisikö teidän mennä
lääkäritontun juttu sille. Niinpä touhukas ja näppärä rauhustavat aamupuuron jälkeen tonttuhoivan luo. Mikäs tontuilla on hätänä? Tonttuhoiva kysyy. Aina kun meitä väsyttää ihan kavalasti, tontut touhukas ja näppärä sanovat yhteen äänen, haukotellen samalla. Katsotaanpas, tonttuhoiva sanoo ja tutkii potilaat. Hän kuuntelee sydäntä ja keuhkoja, mittaa kuumeen, tarkistaa kurkun, korvat ja silmät. Kysellen samalla tontulta kuulumisia. Kyllä nyt olen sitä mieltä, että te molemmat tontut olette rasittaneet itseänne ihan liikaa, tonttuhoiva lopulta sanoo. Tonttu touhukas, sinä olet touhunnut yleen määrin. Pitäisi muistaa myös levätä välillä ja tehdä jotain muutakin kuin pelkästään urheilla. Ja sinä, tonttunäppärä, puolestaan vietät ihan liikaa aikaa kaikenlaisilla koneilla. Pitäisi välillä tehdä muutakin kuin nököttää ja naputtaa. Ja sänkyyn mennessä ei enää puhelinta. Kokeile vaikka lukea hieman, niin rentoudut ja uni tulee helpommin. Niin kai varmaan. Tontut touhukas ja näppärä saavat sanottua haukotusten lomasta. Ehdotankin nyt niin, että parin viikon ajan olette vapaa-ajan toistenne seurassa tehden vuoropäivin toisen tykkäämiä asioita, tonttuhoiva jatkaa. Vapaa-päivinä voitte jakaa päivän 2 osaan. Ensin toisen tykkäämiä juttuja ja seuraavaksi toisen. Ja muistakaa, että nukkumaan mennessä puhelin jätetään pois, eikö niin? Hyvä on, tontut sanovat. Niinpä tontut näppärä ja touhukas päättävät aluksi kokeilla pelaamista, pelaten yhdessä tonttuminen. Touhukas ei oikein tahdo ensin ymmärtää peliä, mutta hiljalleen se alkaa sujua ja molemmilla on hauskaa. Enpä tiennytkään, että pelaaminen on oikeasti kivaa, ihmettelee tonttu touhukas rentoutuneena. Lounaan ja pienen lepohetken jälkeen touhukas ja näppärä päättävät lähteä laskemaan mäkeä muiden tonttujen kanssa. Voi sitä riemua, kun näppärä pääsee viilettämään mäkeä alas. Lumiisina ja posket punottaen tontut palaavat mäestä iltapalalle. Sänkyyn mennessään tonttu näppärä on jo puhelin kädessä, aikoin katsoa ihan vähän tonttuteleä ja tonttukirjaa, kunnes muistaa tonttuhoivan sanat. Ehkäpä voisin kokeilla mieluummin kirjaa, näppärä miettii laskien puhelimen kädestään. Näppärä ehtii lukea 1 luvun, kunnes uni alkaa kutsua ja hän nukahtaa kello 10 illalla. Sunnuntaina tontut lähtevät heti aamupuuron jälkeen hiihtämään ja saapuvat lounaalle posket punaisina. Kylläpä ruoka maistuukin hyvältä, tonttu näppärä ihmettelee. Lounaan jälkeen joulumuori vinkkaa tontuille pelikaapista, jossa on mukavia lautapelejä. Niinpä myös tontut näppärä ja touhukas päättävät kokeilla onneaan tonttutähdessä ja tonttusanassa. Tonttulasta kuuluu naurun remakka tonttujen pelatessa yhdessä sunnuntai-iltaan asti. Illalla molemmat tontut, näppärä ja touhukas, intoutuvat lukemaan ennen nukkumaan menoa ja nukkuvat hyvät yöunet. Ja niin, touhukas ja näppärä jatkavat vapaahetkiään vuoropäivin. Maanantaina käydään hiihtolenkillä. Tiistaina pelataan tonttuminea. Keskiviikkona lasketaan mäkeä. Torstaina pelataan lautapelejä. Perjantaina poljetaan kuntopyörällä ja niin edespäin. Nukkumaan mennessä molemmat tontut ottavat kirjan ja lukevat hetkisen ennen nukahtamistaan. 2 viikon kuluttua touhukas ja näppärä menevät uudelleen tonttuhoivan luo.
Tällä kertaa reippaina ja hymyilevinä, eikä lainkaan haukotellen. No, mitenkäs on sujunut? Tonttu Hoiva kysyy. Ainakin näytätte pirteiltä. Kyllä nyt on kivaa, kun ei lihaksia kivistä koko ajan, Tonttu Touhukas huokaa. Olo on pirteämpi ja mukavampi. Nyt jaksan paremmin työn touhussa, Tonttu Näppärä virkkoo. Ei aina väsytä ja kolota joka paikkaan. Iltaisin saan aikanaan nukuttuakin ja aamuisin herään pirteänä. Kiitoksia, Tonttu Hoiva, avusta. Tontut Näppärä ja Touhukas lausahtavat yhteen ääneen. Ja sen pituinen se. Mukavaa joulun odotusta ja ihanaa joulua.